sinne päätyyn. Ja Tappara survoo maalin taustalta. Ne toimistopoika hommissa. Sinne tulee ja siitä lähtee Eberg ja sinne menee! Se ratkeaa ruotsalaiseen repäisyyn! Tobias Ekberg laukoo ja Tappara voittaa tämän sarjan ensimmäisen ottelun 3-2. Ja siellä on 15.50 pelattu, eli 75.50. Ja Tappara ottaa kuin ottaakin ensimmäisen kiinnityksen. Ja vieläkö mennään luuriin? Vieläkö mennään luuriin? Syöttö tulee keskustaan. Katsokaa maskia, katsokaa laukausta. Tulee vihaisesti ulos. Tuomarit tarkistavat. Tappara juhlii. Tappara juhlii sarjan ensimmäistä kiinnitystä. 75.50. On tullut kolmen maalin takaa tasoihin Aapeli Räsänen. Sitten Mäenpää, Levtsi. Tarkkaa puolustamista. Kummalta joukkueelta löytyy tehokkaampaa hyökkäämistä ratkaisuhetkellä. Halloran nyt aukeaa kaista. Oiva keskisen paikka! Oiva keskinen! Tappara johtaa 5-4. Ja tämä tamperelaisten suuri komeetta, Oiva keskinen, näyttää, että vauhti kiihtyy. Mihin paikkaan kevään ensimmäinen pudotuspelimaali? Ensimmäinen liigan pudotuspelimaali! Näinkö Tappara antaa siihen mahdollisuutta, kun se vie aloituksen, mutta saman tien tulee harhailua ja siellä on! Aapeli Räsänen leikkaa tuohon maaliin, jos tulee Kristian Helikon, lyötetään toisen kerran, joten Kalpa menee ylivoimalla 2-1 johtoon. Olipa hieno maali ja Aapeli Räsänen leikkaa tuolta maalin edustalta. Ja tällä tavalla Räsänen viimeistelee pudotuspelien ensimmäisen maalinsa ja siirtää vierasjoukkueen johtoon. Väkevä siirto kerta kaikkiaan. Siitä tuli Tapparalle armoton harhailu tuolla omalla alueella purkukiekosta, joka tulee tuohon. Ja katsokaa tuo lopullinen tilanne, miten Räsänen leikkaa tuolta loistavasti Mittasmäen. Aloituksessa Oiva Keskinen. Tämän aloituksen voittaja Keskinen myöskin ollut aloituspisteellä hyvä, kuten on ollut myöskin kahdessa edellisessä ottelussa, jossa pisteitä on tullut. Ja siinä on Petteri Puokan paikka! Ranne laulaa! Ja Tappara johtaa 1-0 ensimmäisen minuutin maalilla. Maalintekijänä Petteri Puhakka. Se on 38 sekunnin shokki. Nyt molemmissa erissä yksi jäähy, molemmat tulleet Kalpalle. Ja sitten pääsee maali edustalta loistopaikkaan! Filip Granat! Ja Granat nostaa ylähyllylle 2-0 Tapparan johtoon. Ja tekee kyllä näyttävällä tavalla myös uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin liigassa. 2-0 Tapparalle, 2-0-1 pelattu kolmatta.